Huomenta. Kello on nyt 21 ja mä heräsin just vähän aikaa sitten. Olen lähdössä tänään pääkaupunkiseudulle. Nään Sonia siellä ja sitten nään mun veliä seuraavana päivänä. Eli on pari yöt poissa ja sitten tuun taas kotiin. Ja mä oon ihan unenpöpörsi vielä, mun pitäis jaksaa pukea päälle ja pakata mun reppu. Ja lähteä sitten vajan tunnin päästä. Mutta joo, tervetuloa mun päivän mukaan. Saavuin juuri kamppiin, kello on nyt 6:30 ja lähden tästä Sonian kanssa mun baarille joo, sitten keksitään jotain, että mä oon ihan tyttönä. Mä oon nukkunut kyllä viime yön, mutta mä oon vaan jotenkin aivan poikki. Ja täällä on ihan hirveän paljon ihmisiä ja se ahdistaa ja niinku. Mut eiköhän tästä. Siis täällä on niin liukasta, että täällä on niinku kirjaimellisesti. Just loppui liukkaus! Just oli sanonut, että voi kirjaimellisesti niinku luistella täällä. Forum next. Siis mä oon niin tyhmä. Me tultiin junaan. Junalla siis stadista Koivuhovi, mikä on Espoossa. Ja mun vaari tulee hakemaan täältä sen takia, että me ei päästä mitenkään niinku nyt järkevästi Veikkolaan asti. Niin sitten mä olin fiksu ja mun piti ilmoittaa mun vaarille, kun mä olin junassa, että se ehtii tulla tänne niin kuin ennen kuin mä olin täällä. Ja sit mä tajusin, kun me tullaan ja me jäädään junassa, mä olin se, hups, mä en ilmoittanut mun vaarille mitään. Eli nyt me joudutaan venaa täällä 25 minuuttia vielä puoli tuntia ennen kuin se tulee. Plus täällä ei kirjaimellisesti ole mitään. Okei, täällä on yksi pizzeria ja täällä on yksi kauppa. That's it. Täällä ei niinku oikeesti mitään. Onneksi täällä on hirveän kylmä nyt, mut siis tää on niin perus minä. Siis mä oon niin, mistä varmaan soittaa, mä oon niin dille, ettei niinku mitään rajaa. Että miten meni näin niin omasta mielestä, Krista? Hyvin, kiitos. Niin, me ollaan nyt hetki oltu täällä mun vaarilla ja ruvetaan kut varmaan pelaa. Yleensä pelataan jatsia, koska se on kivaa. Niin joo, ei sen kummempia suunnitelmia tänään, kun että varmaan pelataan. Ja sitten me yritämme mennä ajoin nukkuu, kun me huomenna ostaa joululahjoja mun mummin kanssa, eli äidin kanssa. Niin mutta ollaan sellossa 11, niin yritän päästä tänä ajoissa nukkumaan, että jaksan sitten huomenna nostaa ylös. Mut joo, ei tässä varmaan sen kummempaa ole kuin pelailua ja sit vaan ollaan, niin mä oon ihan poikki jotenkin tossa bussimatkassa, noin vie multa aina hirveästi voimia, koska ne on mulle vaikeat paikkoja niinku tollaset kaukobussit jotenkin, niin niin mä oon jotenkin ihan poikki, mutta nyt kun vaan niinku ollaan, niin ei tarvinnut sitä mitään, niin saa vaan olla ja chillata ja näin. Joo, nyt mä menen tonne toisten seuraan. Ova vai vasku joku siipoli? Jatsi blokke. Niin, me vasku joku, vasku joka liittyy. Ei tiedä. Joo. Katsotaan siinä nyt. Niin. Nyt Sonia lähti ja mä menen tässä pikkuja nukkumaan, mutta tosiaan herätä huomenna 10:00. Niin mä haluan yrittää mennä ajoissa nukkumaan, että mä jaksan sitten huomenna. Mennään joululahjaostoksille ja näin. Ja sitten mennään mun peliä sen jälkeen. Joo, mä oon siis aivan tötterö ja mä oon niin väsynyt, vaikka mä oon nukkunut niinku viime yö, mut sit niinku henkinen väsymys painaa päälle, niin sit se niinku näkyy fyysisenä väsymyksenäkin. Ja mä menen tästä pikkuhiljaa nukkumaan. Mutta toivottavasti teistä tuli ihan paska My Day. Toivon ainakin näin, toivon, että tykkäsitte. Kiitos, kun katsoitte tämän My Dayn ja olitte mukana mun päivässä. Jos tykkäsitte, niin heittäkää peukut ylös. Muistakaa tilaa mun kanava, muistakaa tätä ihan rakkaita, mä rakastan teitä kaikkia. Ja nähdään mun ensi videossa, joten moi moi, hyvää yötä, aamua, päivää, iltaa, milloin sä katsotkaan tämän videon. Moi moi!